Venusta aktivoidaan seuraavan 3 kuukauden aikana 9 kertaa. Tai itse asiassa tästä lähtien, heinäkuun 18 lähtien, eli on jo aktivoitu. Tässä ollaan Marsin ja Saturnuksen välissä, siis Venus, ja kohta sitten Auringon ja Maapallon välissä ja niin edelleen. Mutta taaksepäin, jos tästä mentäisiin, niin siinä on 5 kuukauteen vain 1 aktivoituminen. Marsin ja Auringon välissä oli Venus huhtikuussa. Eli 3 kuukautta ennen tuota Mars-Saturnus välissä oloa. Tässä ollaan nyt sitten jo Maapallon ja Auringon välisellä alueella. Ja sitten heti perään Marsin ja Neptunuksen välisellä alueella on Venus. Eli tässä on myös selitys sille, että miksi Venus on hyvin massiivinen tiheä kaasukehä verrattuna Maapalloon. Nämä aktivoinnit selittää sen. Venukseen pysähtyy enemmän pimeää ainetta ja sitä työntyy sieltä ulos sitten kaasuina. Eli voidaan ennustaa tässä saman tien, että myöhemmin tutkijat tulevat havaitsemaan, että Venuksestakin karkaa paljon enemmän kaasua, mitä ne ymmärtävät, koska se saa myös uutta kaasua itseensä. Tässä jos ruvetaan käymään sitten läpi näitä päivämääriä, milloinkaan niin kun Venus on jonkun kaasuplaneetan ja Auringon välisellä alueella, niin nyt nopeasti jo 21. päivä opaut on Venus Saturnuksen ja Auringon välisellä alueella. Mielenkiintoista seurata, miten näitä esimerkiksi fosfiinihavaintoja nyt tulee seuraavan 3 kuukauden aikana, kun näitä aktivointia alkaa tulla tiheään tahtiin. Ja toki Venuksella on aika ajoin hyvin voimakkaita myrskyjä myös, niin sitten niiden myrskyjen, niitäkin on mielenkiintoista seurata. Ja sitten se on myös toinen mielenkiintoinen, tässä on Venuksen lisäksi myös se, että miten aurinko käyttäytyy jatkossa, koska nyt sitten Venus linjautuu nopeaan tahtiin Auringon ja kaasuplaneettien kanssa ja Maapallo tulee perässä. Ja silloin kun kiviplaneetta on siinä Auringon ja kaasuplaneetin välissä, niin se kiviplaneetissa oleva pimeä energia kohti kaasuplaneettaa ja vuorovaikutus sen pimeän energian kanssa, jota tulee kaasuplaneetasta kohti Maapalloa ja Aurinkoa, niin sen entropia voimistuu ja silloin sen vaikutus on lähempänä Auringon pintaa. Ja näin ollen sitten se magneettinen aine, joka on jo työntymässä kohti Auringon pintaa, lähellä Auringon pintaa, niin se saa vielä boostia sitten normaali enemmän lähellä Auringon pintaa. Eli voidaan odottaa voimakkaita Auringon purkauksia. Meidän onneksemme ne tulevat tapahtumaan alueella, josta se suuntautuu sellaiselle alueelle, jonne Maapallo on vasta liikkumassa. Eli liikeradalla etupuolelle. Toki sieltä osa voi ohjautua myös Maapalloa kohti. Ja se on sitten taas semmoinen lämmittävä tekijä Maapallolle ja myrskyjäkin varmasti aiheuttava, maanjäristyksiä ja niin edelleen. Missä tässä nyt ollaan jo menossa? Ollaanko Jupiterissa? Jupiterin kautta linjautuma on sitten lokakuun alussa. Se Neptunus taisi kerätä tosiaan mennäkin tässä muita höpöitellessä, mutta todellakin tässä tulee todella kiehtovat 3 kuukautta opaut, koska Maapallo myös linjautuu Auringon kaasuplaneettien kanssa ja se taas aktivoi Maapalloa. Ja jos siellä jotakin hirvumyrskyä silloin sattuu olemaan, niin tässä on mielenkiintoinen päivämäärä. Lokakuun alussa siinä oli se Jupiterin ja Auringon välissä ne Venus ja myös sitten heti perään tuossa Marsin ja Jupiterin välissä. Sillä tavalla, että Mars on tosiaan tuolla Auringon taustalla. Silloin se Marsista tuleva energia kokee entroppia liikkuessaan kohti Aurinkoa. Ja se taas voimistaa sen pimeän energian entroppia ja niin edelleen. Siinä on se nopeasti Uranus vielä sitten viimeisenä kaasuplaneettana. Ja tosiaan tuolla taustalla Mars, josta tuleva energia voi tuossakin tilanteessa tulla osittain vaikka Auringon pintakerrosten läpi kohti Venusta, joka taas sitten aktivoi voimakkaammin. Eli
sikäli tässä, tässä 9. lokakuutakin on aika mielenkiintoiset päivämäärät. Vähän aikaisemmin on siinä ollut Jupiterin ja auringon välissä, Marsin ja Jupiterin välissä, ja siinä on vielä Merkuris, kun vielä pienesti antamassa boostia. Eli tuota, kyllä. Kun tämmöistä aurinkosimulaattoria pyörittää, niin kyllä hahmottaa selkeästi, miten Venus on paljon useammin liikkuessaan nopeammin. Se on useammin kaasu näiden planeettojen auringon välisellä alueella, mutta tietysti kun siinä on Mars ja maapallo ulkopuolella kiertämässä, niin sitten niiden kautta linjautumia, jossa kahden planeetan välissä Venus. Ja tämä loppuu sitten 21. päivä lokakuuta. Tämä rumpa nyt Venuksen osalta. Sitten siihen tulee taas aika pitkä pätkä ilman näitä linjautumisia, että sekin on sitten mielenkiintoinen tutkijoille vinkki, että seuratkaapa nyt sitten näitä aktivoitumisia pitkiä pätkiä ilman näitä linjautumia, niin tulette huomaamaan, miten Venuksen sääolosuhteet vaihtelee se sen mukaisesti. Tässä pitää mennä sitten helmikuulle asti, ennen kuin tuossa ollaan sitten Venus maapallon ja Marsin välisellä alueella. Kyllä. Ja sitten siinä on vielä sitten maapallo ja Saturnuksen välisellä alueella maaliskuussa. Ja sitten menee huhtikuun puolelle ennen kuin ensimmäisen kerran taas on auringon ja kaasuplaneetan väliset, eli Saturnus on tuossa tosiaan. Niin kuin. Ja tämä on mielenkiintoinen maapallonkin kannalta. Tämä on tämmöinen epätasapaino aurinkokunnassa tosiaan. Kaikki kaasuplaneetat on sillä tavalla, että maapallon 2,5 kuukauden aikana auringon ja kaasuplaneettojen välisellä alueen loppuvuodesta. Ja se on lämmittävä tekijä. Ja ainakin Suomessa niin syksyt on ollut lämpimämpiä. Ja pohjoisella jäämerellä jäiden jäätymiset, niin kyllä ne on mennyt vähän myöhempään. Ja keväällä sitten sulamiset paljon myöhemmin sen tiimoilta, että on ollut kylmät kevät. Eli sekin menee ihan sen mukaisesti, mikä tämä aurinkokunnan tilanne tällä hetkellä on. Liittyy oleellisesti näiden sään ääriilmiöihin kyllä. Tässä minä lähdin hakemaan vielä sitten tätä, että 24. maaliskuu. Ai niin, siinä oli semmoinen hyvin erikoinen, kun siinä on tuo Uranus ja Jupiter ja sillä, että maapallo on tuolla puolella aurinkokuntaa, niin se tulee olemaan mielenkiintoinen. Eli maaliskuussa 24. hyvin lyhyelle aikaa tuommoiset aurinko- ja kaasuplaneetta ja sitten maapallon ja näiden molempien kaasuplaneettojen välisellä alueella olemiset. Tuon poimin tuosta vielä tähän lopuksi, että näitä on mielenkiintoinen katsella eteenpäin ja vähän ennakoida, että tuossakin saattaa olla sitten Venuksessa myrskykuviot.